Tämä kertoo siitä, kun yhteiskunnan vaatimukset ja omat osaamiset ei vaan jotenkin kohtaa. Ja tätä biisiä, kun me ollaan esitetty, niin aina kaikki taiteilijat ja muusikot tuntee, että tämähän kertoo heistä. Täällä on paikalla paljon muusikkoa, niin saa samaistua tämän laulun hienoon sanomaan. Ja on niin hyödytön. Osaan kyllä tehdä aika monta asiaa, mutta aika harvoin kyllä se ketä edes kiinnostaa. Oon niin hyödytön, oon niin hyödytön. Saan inspiraatiota joka toinen tee, mutta aina joku sanoo mulle, hanki kunnon työ. Jonakin päivänä olen hyödyllinen edes yhdelle sielulle, sielulle, edes yhdelle sielulle. Joskus musta tuntuu, että maailma mua rajoittaa ja vaatii multa asioita, joita ei voi saavuttaa. Oon niin hyödytön, oon niin hyödytön. Mutta erilaiset lahjat meille jaetaan. Täytyy olla tyytyväinen siihen, mitä saa. Oon niin hyödytön, täysin hyödytön. Mutta uskon, että jonakin päivänä olen hyödyllinen edes yhdelle sielulle, sielulle, edes yhdelle sielulle. Nyt tulee kasiosolo. Kaikki on ihan hyödyttävää. Gradua päivät pitkät. Kukaan ei välitä. Kukaan ei ymmärrä. Mutta uskon, että jonakin päivänä olen hyödyllinen edes yhdelle sielulle, sielulle. Edes yhdelle sielulle, sielulle, edes yhdelle sielulle. Jee! Oho! Uhu! Meidän, kiitoksia. Meidän hienot kasiolaitteemme ajoivat käsiin. Olemme